Tervetuloa jälleen Pelikans TV:n pariin ja tuttuun tapaan tänäänkin muutama pelaajavieras, muutama mielenkiintoinen vieras ja sitten tietysti Liipolan parlamentti. Näinhän se menee ja ensimmäinen pelaajavieras on Niko Hovinen. Tervetuloa Niko. Kiitos. Paluu Lahteen on tapahtunut muutamien vuosien jälkeen. Milläs mielellä Lahteen olet palannut? No, hyvällä mielellä totta kai, että täältä on pelkästään hyviä muistoja, niin sillain. Päätös palata takaisin oli kyllä helppo ja mieluisa. Käydään vähän läpi näiden vuosien tapahtumia. 2012 keväällä sensaatiomainen liiga hopea ja selkeän taivaat oli auki vähän joka suuntaan. Mutta mitäs sitten tapahtui? No se oli se seuraava kausi, oli aika vaikea henkilökohtaisesti, että ei lähtenyt oikein peli rullaan missään vaiheessa. Se on vähän erikoinen tilanne, kun sä oot ensimmäistä kertaa poissa kotimaasta ja kaukana kotoa ja sit peli ei kuljekaan ja tunnet, että oot vähän huonossa kunnossa, niin mä ehkä käsittelin sen vähän huonosti ja se kausi meni aika huonosti kaikin puolin, mutta et se on kyllä unohdettu ja kyllä mä sen on sillain käynyt läpi ja pyrkinyt sit oppiikin siitä, että et menty eteenpäin. Onko sulla ajatus se, että sä läksit vähän liian valmistautumattomana sinne Pohjois-Amerikkaan? No joo, siis mä veikkaan, että yksi isoin syy on se, että mulla oli se leikkaus siinä keväällä ja heti kauden jälkeen sitten periaatteessa NS-reenaaminen jäi aika paljon vähemmälle siinä kesänä, että se oli pelkkää kuntouttamista. Kyllä se nyt sitten näin, tässä jälkeenpäin ajattelee, niin aika huonossa kunnossa oli fyysisesti. Fyysisesti ehkä silloin ja sitten tietenkin ei oikein tiedä, miten se homma toimii, se, että sulla on periaatteessa viikko aikaa näyttää, mitä sä osaat. Ja mun se meni se eka viikko vähän heikommin siinä. Niin. Sitten pannaan sinne ihan pohjalle ja mä käsittelin sen vähän väärin. Kerros vähän, minkälainen se tavallaan se raaka todellisuus on. Sä pelasit kuitenkin farmia ja sitten kävit jopa farmia pelaamassa. Niin mitä se käytännössä tarkoittaa pelaajan? No joo, tai siis mähän aloitin niin kuin farmissa. Silloin oli lockout ja mä olin AHL:n treenikämppiä, mutta laitettiin sieltä farmiin. Ei se. Se on aika selkeä peli, että leiri on ohi, niin muutama jätkän nimi on seinällä ja nämä jätkät lähtee tonne ja nämä jätkät lähtee tonne. Ja ei siinä pieni palaveri sitten niin seuraavan kanssa ja ei siinä sen kummempi. Ja sitten sä menet seuraavalle paikkakunnalle ja oot sen joukkueen mukana. Että aika iso vaihtuvuus siellä on niin kuin joka viikko ja periaatteessa joka päivä niin kuin joukkueiden välillä, varsinkin farmissa. Että ei se alusta loppua sitten kyllä samalla joukkoon mennyt. Seuraava kausi oli sitten Venäjällä ja sä sait kokemusta nyt sitten KHL:stäkin, niin onko millaisia mietteitä sieltä jäänyt matkaan? Paljon hyviä juttuja kyllä, että kyllä mä tykkäsin mun ajasta Venäjällä ja kyllä tykkäsin olla Amerikassakin, että älä ymmärrä väärin, että muutenhan se oli ihan kivaa, että pelillisesti vähän vaikeaa vaan. Venäjällä tuntui, että lähti alusta asti aika hyvin rullaan niin kuin vaikean kauden jälkeen, että tavallaan löytyi taas se oma taso siinä, että mun mielestä meni pelillisesti kyllä ihan hyvin suurimmaksi osaksi, että sitten siinä tuli valitettava loukkaantuminen vähän niin kuin puolen välin jälkeen, että sitten olikin pelit siinä, mutta Venäjästä maana niin ei mitään pahaa sanottavaa, että vähän aikataulut joskus tökkii, mutta muuten kyllä tykkäsin olla. Niin se taitaa olla nykyisin vähän sellainen klisee se, kun puhutaan Venäjästä. Sen mä ymmärrän vielä, että kun mennään tuonne 90-luvun loppupuolelle ja 2000-luvun alkuun, kun Tero Lehterä aikanaan ensimmäisenä pioneerina meni sinne, niin tilanne on varmaan nyt muuttunut ihan täysin. No on varmaan, jotenkin vaikea siis sanoa, millaista se on silloin ollut, mutta eipä se ole nyt. Syöt aamupalamme, treenaa, syöt lounaamme, nukkumaan ja pelaat ja siinäpä se melkein on, että sitten matkustetaan. Oikeastaan jää aikaa mihinkään muuhun, että se on pelkkää jääkiekkoa ja ihan hyvä näin. Jos sä vertaat valmennuskulttuuria esimerkiksi Pohjois-Amerikkaan, Suomeen ja sitten venäläistä valmennuskulttuuria, niin onko näissä sun mielestä eroja? No on niistä tietenkin. No Venäjä on se iso asia, että välttämättä valmentajat ei puhu englantia. Että se nyt vaikuttaa jonkun verran asioita. Että joskus se voi olla ihan hyvä juttu ja joskus vähän huonompi. Että Amerikassa on aika paljon. Siellä on aika monta valmentajaa, aika paljon se on semmoista henkilökohtaista, että niin kuin reenin jälkeenkin jäädään käymään jotain juttuja läpi, että se on niin kuin kädestä pitää opeteta jotain juttuja. Että, tietenkin, jos sitten niin kuin vertaa maalivahtivalmentajia, niin kyllä
oppi sillä lailla arvostaa suomalaista kulttuuria, että miten hyvä se oikeasti on se maalivahtivalmennus täällä, kun verrataan Venäjälle tai Amerikkaan. Että muualla se on enemmänkin sitä, että tehdään mitä se maalivahtivalmentaja haluaa. Tai että sä pelaat mitä se maalivahtivalmentaja haluaa. Että täällä se on enemmänkin sellaista, että yhdessä koetaan miettiä ja että mikä tuntuu musta luontevimmalta ja mukavammalta. Ja sitten ruvetaan hinkkaa niin kuin sen mukaan. Että on semmoinen niin kuin yhteinen sävel siihen, että sen takia on kyllä oppinut arvostaa vielä enemmän tätä suomalaista maalivahtivalmennusta. Niin koet sä enemmän, että Suomessa se on tämmöistä yksilön kehittämistä? No kyllä se vähän on joo, ja sitten just se, että tämä maalivahti on, tämä valmentaja on niin kuin sun tukena aika paljon, että siellähän sä oot periaatteessa aika yksin. No viime kaudella sitten tulit Eurooppaan takaisin, viivähdit Itävallassa ja olit sitten suorastaan sensaatiomaisesti nostamassa Malmöitä myöskin Ruotsin pääsarjaan, niin mistäs nämä seikkailut lähti liikkeelle? No se alkaa siitä, kun sanoin äsken, että tuli Venäjällä se loukkaantuminen, niin silloin joulukuun lopulla, en ihan tarkkaa päivää muista, niin lähdin vähän jyrälle pelissä ja naksahti tuo toinen lonkka sitten ikävästi. Ja no sitten pitkä tarina lyhyesti, niin kauden jälkeen leikkaukseen, 6 kuukauden kuntoutus, kauden alku jää välistä. Sitten loppujen lopuksi tulin kuntoon ja tietenkin iso leikkaus, ei oikein tiennyt, että miten se tulee kestää pelaamista, niin etittiin siinä sitten vähän niin kuin semmoista pätkätyötä, että pääsis testaamaan jonnekin, miltä se lonkka tuntuu, niin sitten aukesi Salzburgista paikka, että haluaisit tulla tänne 4 viikoksi, että veskari on loukkaantunut ja olet ilman muuta, että samaten kamat kassiin ja lentokentälle ja viivyksi loppujen lopuksi 6 viikkoa siellä ja sain pelaa muutaman pelin ja pääsi vähän niin kuin takas kartalle ja sitten pystyi luottaa siihen lonkkaan, että se kestää. Ja sitten se pesti oli ohi ja luulee, jos tuli soitto vähän sen jälkeen, että haluaisi tulla tänne. Mutta selvä, ei siinä mitään, mentiin sinne. Ja sitten siellä oli peliaika vähän kortilla, niin päätettiin sitten siirtorajayhteydessä, että varmaan fiksumpi siirtyi jonnekin muualle, että saisi peliaikaa, niin Malmö just sitten aukesi. Onneksi aukesi, että tosi hieno kevät oli kaikin puolin. Sä oot käynyt 3 vuoden aikana siis 2 aika isoa leikkausta läpi, niin miten sinä on rassannut kaverille luonnetta? No ei se ensimmäinen oikeastaan rassannut juuri ollenkaan. Tämä viimeisen oli kaikista pahin, kun ei tiennyt, että tuleeko se kestää tai tuleeko se kuntoon. Tai tiesi, että se tulee kuntoon, mutta ei tiennyt, miltä se tuntuu jääkiekkoa pelatessa. Se oli ihan kysymysmerkki. Että normaali elämään se ei olisi tullut vaikuttaa. Että oli vähän niin kuin testikävijä siinä, että ei aikaisemmin tämmöistä operaatiota mun tietääkseni maalivahdille tehty. Miten sä nyt itse koet, että missä prosenteissa, niin minkälaisessa kunnossa se tällä hetkellä on? No ihan 100%. Okei, että sulla on ihan... Kyllä, pitkästä aikaa moneen vuoteen. Sillä on kiva juttu, että sanoin ehenä reenaattaisi koko kesää. Ja nyt vaan pikkuhiljaa, että rupeaa sanoa, että pelitkin taas luonnistuu, niin sitä kohti mennään. Mm. Tässä on vähän niin kuin vanhoissa elokuvissa mennään niin kuin ikään kuin alusta loppuun ja lopusta alkuun, niin palataan nyt sitten tähän, että olet Lahdessa. Toki tässä on mielenkiintoinen yksityiskohta se, että Kärpät tulee lauantaina Lahteen ja sä aloitit tämän kauden Kärpissä. Niin keskiviikkona. Anteeksi, keskiviikkona, niin joo. Keskiviikkona tulee oikein. Niin, oliko mitään vaikeutta päättää, kun tuli Lahteen houkutus, että saisi tänne tulla ja pelaamaan, niin ei tarvinnut vissiin kauheasti miettiä? No ei tarvinnut todellakaan. Ja sitten kun mulla oli Kärppien kanssa sovittu semmoinen vähän niin kuin päivä kerrallaan sopimus, että jos löytyy jotain, niin saa lähteä, koska tarkkikin oli tulos takaisin ja sen takia me sinne alun perin meninkin. Että niin. Eipä siinä oikeastaan ollut vaikeuksia päättää, aika simppeli juttu ja sitten asiat tapahtuikin tosi nopeasti. Että hyvä näin ja ihan mielenkiintoista tulee olla keskiviikkona. Sitä organisaatiota on aiheesta kehuttu valtakunnan ykkösorganisaatioksi. Onko tämä helppo alleviivata? No on se kyllä. Kyllä siellä on asiat aika hyvässä jamassa ja pelaajat tekee niitä juttuja mitä tarvii voittamiseen. Kova savotta tulee olemaan keskiviikkona, mutta mun mielestä meillä on ihan hyvä juttu tässä meneillään ja ollaan kehitetty todella paljon ainakin siinä aikana, kun mä oon ollut täällä. Että ihan joka ilta pystytään kamppailemaan kyllä voitosta. Jaahan, sulla on täällä tuttu mentori. Kuinka paljon sä Pasin kanssa teet nyt yhteistyötä täällä Lahdessa? Vai onko hänellä aikaa nyt ihan paneutua niin paljon kuin aikaisemmin? No jäällä ehkä vähän vähemmän, mutta sitten muuten niin kuin
aika saman verran, että enemmänkin sitten Simon kanssa ollaan jäällä oltu. Ja se on ihan ymmärrettävää, koska Pasi on kuitenkin apuvalmentaja tuossa ja heillä on aika paljon hommaa kanssa, niin me ollaan sitten Simon kanssa. Totta kai Simo ja Nupe varmaan juttelee keskenään. Ja mutta ihan hyvin se on toiminut tähän asti. Ja sitten Niko vielä rohkeasti vaikeuksista huolimatta, niin tulevaisuuden tavoitteet. Sä oot nyt loppukauden, se tiedetään Lahdessa. Entäs sen jälkeen, minkälaisia tavoitteita sulla on? No kyllä, olisi tavoite, että saisi vielä uuden mahdollisuuden tuolla Amerikan puolella. Että ei se, siitä jäi kuitenkin vähän semmoinen, miten sen kauniisti sanoit? Sano nyt oikein kauniisti. Paska maku. No niin. Toivottavasti vielä joskus uuden mahdollisuuden, että voisi käyttää sen tilanteen eri tavalla, niin se olisi kyllä tavoite, mutta ensimmäinen tavoite on tässä nyt, kun pysyy terveenä ja saisi ehjän kauden alle ja löytäisi taas tuon pelirytmin tuossa, niin katsotaan, mitä sitten sen jälkeen tulee. Selvä, kiitoksia vierailusta Niko Pelikans TV:ssä ennen kaikkea. Pistäkäähän tuulemaan tulevissa peleissä. Selvä. Pelikans TV jatkuu ja vieraaksi on tullut puolustaja Ben Blatt. Welcome to Pelikans TV, Ben. Thank you. Good morning. It's good to be here. Yeah. You have been now in a few months in Lahti. Have you enjoyed to be here? Yeah, I like the city. I like the rink. I like the coaches. I like the team. I was in my apartment like the first day I got here, so it was they made it pretty easy on me to get all settled in. Okay, well, what is the best part of the city? I would say downtown. I live right downtown, so I walk to the grocery store, you know, Sokos is right there and Trias and the malls. It's fun to kind of be downtown where all the action is, but it's also really close to the rink and the rink's really nice. Our locker room setup is really nice, so it's been awesome. Okay, you have played in university, American Hockey League, and last season you played in Norway. Yeah. Is there any big differences between these leagues? I would say that there's a pretty big step between the American League and university in North America, and then Norway. Coming from Norway to here was also a big step, but it's tough to compare leagues because, I mean, over here we play in a bigger ice sheet. It's a little bit different style of game, more puck possession, but they're all good leagues and I'm really happy to be where I'm at right now. Okay, is there any reason that you choose Norway last season? I just wanted to get my foot into the door, into Europe, you know. I wanted to see if I could make a career for myself over here, and that was the first opportunity available. And me and my agent at the time, we thought that was a good fit, and ended up being an awesome fit. It was an awesome experience, and it led me to Lahti and the Pelicans. So I'm thankful for my time there, and I enjoyed myself there, and I'm ready for the next step here in Finland. And how about the Pelicans? You have new coaches and new players. What do you think? Is the team progress going to right direction? We're making progress. We're making steps in the right direction. It's certainly not the start that we had hoped for or that we wanted, but that's the way it goes sometimes. And all the best things take time. You know, we're not going to become the best Pelican team we can be overnight. You know, it's going to take lots of practice and lots of games, and hopefully by the time playoffs come around in the spring, that we're in there in the playoffs or fighting for a playoff spot, and hopefully we can do something special and come together at the right time. And how about you? What do you want to give to the team? I want to be a good teammate, a good defenseman. I want to keep pucks out of our net. I want to play physical and hard and be a good, reliable Pelican. Okay. I have heard that you are very exact what you are eating. What does it mean in your daily life? In my daily life, yeah. What am I eating? I'm eating, I don't know, eggs and some quinoa for breakfast with a smoothie. I eat lots of vegetables, fruit. I don't like to eat a lot of bread or sweets, but no one's perfect. So I do have like a treat here and there.
But I don't know, I just like to keep what I eat really clean, really, like, not a lot of ingredients, just basic, healthy, clean food with lots of nutrients. I don't know, I feel better on the ice and in the gym when I'm eating healthy and eating clean, so I try to stick to that. Is it easy to find such like food in Finland? Yeah, you guys have everything that I eat back home, so it wasn't too much of a transition. It's a little difficult because I like to read all the labels on all the food that I'm getting at the grocery store, and I'll take a lot of time doing that, but I can't read most of the stuff here, so I'm on my translator on my phone or texting a teammate seeing what this word means or what's inside of this, what am I eating if I buy this, but everyone's been really nice and helpful, so it's been pretty easy. Okay. You were a couple of weeks injured. Yeah. Yes. Are you now in good shape? Yeah, I'm healthy. I'm ready to go. It wasn't the start that I wanted to get hurt right before the regular season, but that's the way it goes sometimes, and injuries happen. That's part of the game, and I'm ready to go, and I'm ready to help the team. Yeah. Now you have to wait one more game, and then on Saturday, Big Reds from Helsinki are coming here. Helsinki IFK. What is your expectations in this game? I heard it's going to be a big game. I heard their fans travel pretty well, and I don't know. It's a Saturday. Maybe everyone will be drinking and loud, and it'll be a fun atmosphere in there. But it's a big game, and it'll be a good test for us, and we're going to get ready to go. Just like we would any other game. Okay, and now it's time to tell something to Pelicans fan, please. What do you want me to say? Anything you want to say. Pelican fans, thanks for being so welcoming and helping me fit in here in Lahti with you guys. Means a lot. Okay, thank you, sir. Thanks. Pelikans TV jatkuu kiihkeänä, niin kuin aina tapoihin kuuluu, ja nyt täällä on tällainen erikoiskattaus hetken aikaa Pelikanssin markkinointijohtaja Tomi-Pekka Kolu ja sitten Pelikans Ravintoloiden Oy-toimitusjohtaja Lauri Pöyhönen ovat paikalla. Tervetuloa! Kiitos. No niin, Tomppa, lähdetään liikkeelle siitä, että Pelikans on viime vuosina aika mallikkaasti kehittänyt ottelutapahtumaa, niin mitäs uutta tälle kaudelle on vielä luvassa? Nythän on jo jotain nähty, mutta mitä on luvassa? Joo, niin nyt on ollut kaverimatsia ja nyt viime matsi sitten oli tämä Oktoberfest, mistä meillä on aika hyvätkin kokemukset. On, ja ainakin niistä tuntuu, että onnistuttiin jo hyvin. Ja lisää on sitten tulossa vielä erilaisiakin teemoja. Että meillä on vähän opiskelijoita ja naisia kosiskellaan ja koitetaan saada sellaisia ryhmiä, mitkä sitten ehkä on ollut vähän vähemmässä määrin mennyt viime aikoina. Niin koitetaan sitten niiden nuppimäärää lisätä siihen otteluun. Sä oot, Lauri, aloittanut tässä omassa toiminnassa nyt vasta muutamia kuukausia sitten oikeastaan kunnolla, niin mitäs uutta sä nyt aiot tuoda tähän Pelikanssin ravintolatoimintaan ja toisaalta myöskin koko hallin käyttämiseen? No, uuttahan tuodaan pikkuhiljaa pala kerrallaan koko ajan lisää. Tuossa nyt yhdisteltiin, niin kuin Tomppa mainitsi Oktoberfestissä, niin teema oli hyvä, mutta teemassa pitää olla aina ruokaa, siellä pitää ohjelmaa, siellä pitää olla tapahtumaa. Se on aika iso paketti, mitä tuonne ollaan nyt tuomassa koko ajan. Ehkä isoimpana on se, että meillä on myös halli, mikä on koko ajan niin kuin myös tyhjillään otteluaikojen ulkopuolella. Tai ei sanota nyt ihan kokonaan, työluku oli 3.30, nyt taidetaan olla 3.25, mitä on päiviä täyttämättä. Eli meillä on valtavan hyvät tilat yrityksille ja yhteisölle järjestää myös otteluaikojen ulkopuolella. Onko teillä rohkeutta tehdä niin kuin tämmöisiä uusia aluevaltauksia? No, rohkeutta löytyy varmasti. Onko ideoita? Ja ideoitakin löytyy. Niitäkin löytyy valtavasti. Itse asiassa niitä ruvetaan niputtelemaan hyvin, hyvin nopealla syklillä ja ruvetaan tekemään hommaa eteenpäin. No, annas vähän osviittaa siitä, että mitä se voisi olla, mitä uutta te voisitte tuoda sellaista, mistä ihmiset ja yritykset kiinnostuvat. No, lähdetään nyt ensimmäisenä vaikka helmikuusta, että meillä on yksi vahvistunut hyvä konsertti. Siellä on jäähalli täynnä, sinne tulee Tsiikki keikalle. Ehkä jäähalli täyttäviä ei pystytä nyt ihan valtavaa määrää toteuttaa tässä kaupungissa, mutta jotain pienempää. Että saatetaan jopa hypätä tuonne konserttipuolellekin jonkun verran. Onko se, Tomppa, niin tänä päivänä, että nykyihminen ja nykykuluttaja niin kaipaa tätä, myös tätä oheisohjelmaa? Niin, no kyllä
sehän tuli meidän viime vuonna tutkimustakin perusteella, niin porukka niin kuin haluaa sitä ja toivoo sitä, ja me tietysti pyritään vastaamaan siihen huutoon, mitä toiveita meille on esitetty, niin tehdään ainakin, saadaan sieltä ainakin sitten ne eskyysit pois, että olisi joku syy, miksi ei tulla peliä. No mitäs se on lähtenyt pyörimään tämä teidän klubi? Siellä on esiintyjiä, siellä on tapahtumia, siellä on pelijälkeistä analyysiä. Onko tämä toiminut hyvin? On. Hyvät fiilikset sen suhteen, mitä siinä on ollut nyt viime matsien jälkeenkin, niin siellä oli pitkän aikaa pelin jälkeen niin hyvä sellainen kapakka tunnelma ja porukka viihtyi. Mä näkisin, että on ollut aika onnistunut juttu. Ihmiset kaipaa tuolla hallilla palveluja, ja sä kun vastaat nyt tästä Pelikanssin ravintolatoiminnasta, niin toimiiko palvelut tällä hetkellä niin kuin nykypäivänä otteluissa pitää? No toimia ei toimi. Sanotaan näin, että meillä on ruokatuote on ihan ok, siinä on jonkun verran hiomista, pikaruoan osalta varsinkin. Et siellä meillä on enemmänkin töitä. Me ollaan aika kiinnostavassa ruokagenressä, että tämä street food on tällä hetkellä se, mikä on niin kuin iso juttu. No, sitähän toi homma kuitenkin on. Lähdetään ihan tietoisesti tuunaamaan asioita eteenpäin. Ollaan otettu tämmöinen kiinnostava lahtelainen street food -konsepti kuin esimerkiksi lihamuki omaksi työkaluksemme. Lanseerattiin sitä vähän hallilla uudestaan tuossa muutama peli sitten. Nyt tehdään vielä pikkuinen twisti asiaan lisää, tehdään niin kuin kastikkeet uusiksi koko hommaa ja lähdetään tehdään hommaa niin kuin hyvin. Entäs tämä tämmöinen perusjonottaminen, mikä ei kuulu suomalaiseen kulttuuriin, niin koska siitä päästään hallissa eroon? No jonottamisesta et varmaan pääse koskaan eroon. Tietynlaisilla toimenpiteillä, rakenteellisilla muutoksilla me pystytään sitä kyllä pienentämään huomattavasti. Se on niin kuin tällainen ihan kärkihanke, sanotaanko näin, tässä hyvin lähiaikoina kanssa. Musta onpa ideana nimenomaan se, että te toimitte siis yhteistyössä nyt tässä, että te koetatte näitä tapahtumia kehittää, palveluja kehittää, näinkö se menee? Joo, hyvinkin vahvasti tehdään yhteistyötä nimenomaan Laten kanssa, ja meidän koko niin kuin markkinointitiimi ja kaikki niin tehdään niin kuin Laten kanssa hyvin, hyvin tiivistä yhteistyötä. Tuohon on pakko tarttua, että tietysti se jono on niin kuin ihan sellainen positiivinen ongelma. Mä näkisin sen ihan hyvän asian, että siellä vähän jonojakin on. Se tarkoittaa sitä, että siellä on hallis porukkaa siellä. Niin teillä on siis tämmöinen vanha neuvostomeininki, että lyödään jono minne tahansa, niin jengi tulee joka tapauksessa jonoon, koska ne olettaa, että siellä on saatavana jotain. Kyllä, sinne muutkin menee sitten. No niin, näinhän se menee. Kiitoksia bileet käynnistä. Ja ei muuta kuin jonot pois ja toimintaa hallille, eikö niin? Kiitos. Kiitos. Tuttuun tapaan tämäkin Pelikans TV päättyy Liipolan parlamenttiin ja vieraana The Petteri Sihvonen. Tervetuloa. Kiitos paljon, Antero. Sulla on, Petteri, historiaa myöskin Pelikansista. Täytyy mennä toistakymmentä vuotta taaksepäin. Niin minkälaisia muistoja on Pelikanssin valmentaja ajoilta? Itse asiassa hyviä muistoja siihen nähden, että voittoprosenttihan ei kovin kummonen ollut, mutta tuossa kun mä äsken ajelin Hämeenlinnasta tänne Lahteen ja palasin sinne 10 vuoden taakse, niin se oli sama jännä fiilis siinä painaa se tie, mutkainen tie sieltä Hämeenlinnasta, ja mä siinä pohdin, että ne fiilingit ja ne aamut, kun mä ajoin tänne, mulla oli kuitenkin hyvä, että niiden kaikkien paineiden ja niiden hankaluuksien keskellä, missä me silloin elettiin, että siis muistot on hyvät. Aina valmentajat, kun sitoutuu joukkueeseen, niin siinähän myöskin puhutaan paljon tästä, että jos päävalmentaja saa potkut, niin apuvalmentaja lähtee myös. Mikä oli sun syys jäädä silloin, kun Hirvosen Petteri sai potkut? Se oli mun elämäni yksi hankalimpia tilanteita, sanotaan niin kuin ammatillisella uralla. Mä sanon sen ihan suoraan tässä, että mä olisin jäänyt perheellisenä miehenä siinä tyhjän päälle. Ihan tämmöinen oli se juttu, ja kyllä se jätti mun ja Hirpan välille semmoisen pienen särön, että sitä ei käy kieltäminen. Mä en ole tietyllä tapaa ylpeä siitä, että mä jatkoin siinä, mutta sen mä tein, ja sen päätöksen kanssa täytyy vaan tällä hetkellä elää. Mutta ihan tämmöiset proosalliset perheeseen elantoon liittyvät syyt, että kyllä jääkiekkovalmentajat, kun ollaan pätkätyöläisiä ja sitten yhtäkkiä ollaan tilanteessa, että mitäs tästä eteenpäin, niin se ajoi mut tekemään sen ratkaisun. Oot sä pääsääntöisesti kuitenkin sitä mieltä, että molemmat tai kaikki tiimistä lähtevät silloin, kun päävalmentaja lähtee? Mä oon ehdottomasti sitä mieltä, ja kyllähän mä sain itse sen kantapään kautta kokea siinä, että ei pelaajatkaan tykännyt siitä ratkaisusta. Että siellä Kauppila, Jarit ja kumppanit, niin ne oli aika käärmeissään siinä, että kakkoskoutsi, joka siinä elänyt sitä samaa prosessia, hyppäisi siihen. Mä oon pääsääntöisesti sitä mieltä, että ehdottomasti pitäisi kaikkien lähteä. Se pitäisi kirjata sopimuksiin, se pitäisi tehdä seuralle selväksi, että jos te annatte tälle päävalmentajalle potkut, sitten lähtee nämä kaikki. Et sen takia, olisiko ollut maajoukkueessa se Summasen Ramilla ja kumppaneilla joku semmoinen harakanvarpaalla tehty sopimus siitä, että jos päävalmentaja lähtee, kaikki lähtee, niin sillä kannalla mä olen.
Mitäs se tavallaan, antoiko se sulle valmentajana kuitenkin jotain? Kyllä se antoi. Kyllähän siis äärimmäisissä oloissa toimiminen, niin se on, se kouluttaa ihmistä. Et mä mietin, että jälkikäteen on ajatellut, että kun siitä selvisi, niin ei oikeastaan varmaan tule semmoista toisenlaista paikkaa. No okei, mediassa on joutunut aikamoisiin myllyihin sitten myöhemmin, mutta kyllä se antoi mulle valmentajana. Se opetti mulle erittäin tärkeän asian. Mä opin, mitä mä en osaa. Ja mun mielestä se on semmoinen niin kuin kasvun paikka. Et kyllä mä olin silloin alle keskikertainen valmentaja, kun mä jouduin niihin. Mutta sitähän ei itse sillä hetkellä tiedä. Sitä luulee osaavansa. Mutta kun mennään kohti jonkunlaista ekspertiisiä, niin siellä täytyy olla semmoinen porras, missä löytää rajansa ja tajuaa, että nyt on pysähdyttävä ja lähdettävä tavallaan niin kuin rakentamaan uudestaan. Sitten sille ei vain voi mitään, että sä oot Suomessa se henkilö, joka on käynnistänyt tämän meidän syvällisen jääkiekkokeskustelun. Ja sä teit sen Urheilulehden aikana, nyt et toki ole enää lehden palveluksessa, mutta sanoppa nyt, mikä se sytyke aikanaan oli siihen, että sä lähdit niin voimakkaasti muuttamaan suomalaista jääkiekkokeskustelua? Mä sanon sen ihan suoraan tässä. Mua vitutti niin paljon lukea siihen asti, miten sitä jääkiekkoa, rakasta peliä, niin miten siihen oli suhtauduttu ja kirjoitettu. Ja paradoksaalisesti jonkunlaisen esiaskeleen oli ottanut Jukka Röngen Veikkaaja aikoinaan, mutta mun mielestä sekin oli ihan riittämätön ja kestämätön taso. Ja sitten kun mä sain sen tilaisuuden, niin mä olin sen miettinyt, että mä joskus sen teen. Se tuli vähän nopeammin, mitä mä olin ajatellut, niin se harmitus siitä, miten se oli siihen asti tehty, niin sitten mä ajattelin, että mä lyön oman kroppani likoon ja yritän näyttää, että miten se mun mielestä pitäisi tehdä. No mä olen itsekin ollut aika pitkään tässä bisneksessä mukana tosiaan, niin sen jälkeen, kun sä aloit kirjoittaa ja otit esiin pelikirjat ja otit tämän tyyppiset asiat, sen jälkeen niistä on pikkuhiljaa tullut nykypäivä, mutta on aika hyvä arvio toi siitä, että missä pisteessä se kenttä silloin oli. Onko sun mielestä nyt ja viime vuosina ollut nähtävissä se, että onko tämä kirjoittelu, keskustelu, onko se mennyt eteenpäin? Kyllä se lähti menemään eteenpäin, koska toki siitä, että yhtään itseäni nostamatta, mutta kun joku lyö rimaan jossain jollekin korkeuteen, niin eihän siinä kukaan toimija sitten ala vetämään altalipan. Ja se, siinä käy niin kuin sillä, että siitä tulee sitten urheilujournalismista tulee ikään kuin toisen asteen urheilua. Ja se mun tavoite olikin, että tavallaan aletaan vertaamaan sitä, että jahas, että Urheilulehdessä näin ja Veikkaajassa, IS-Veikkaajassa, Urheilusanomissa noin. Ja sitten kaikki joutuu tavallaan niin kuin säilyttämään kasvonsa. Se tarkoittaa sitä, että on mentävä enemmän siihen ytimeen. Mutta sitten taas ihan tässä viime aikoina mä taas huomaan sitä, että siellä on tämmöinen niin kuin tietynlainen show-elementti palaamassa ja se ei ole mun mielestä hyvä. Et showta voi vetää, Antero, sinäkin vedät showta, mutta se perustuu siihen, että sulla on se kompetenssi siellä, rautainen kompetenssi taustalla. Ja nyt kun kuuntelee jotain, että se on semmoista niin kuin naureskelua, niin naureskella voi, mutta silloin pitää olla todella rautaiset ne perustat siellä. Ja nyt ollaan vähän taas menossa ehkä väärään suuntaan, ihan tässä sanotaan viimeisen vuoden kahden aikana. Palataan tuohon vielä hetken kuluttua, mutta mennään vielä siihen, että sä oot saanut niin tämän urasaikana ihan aidosti kyllä niin paljon raippaa, että miten on, niin kuin, miten on selkä, miten on pää kestänyt? No kumpihan olisi, sanotaan näin, että selkä huonommin kuin pää nimittäin. Kyllä mä oon alun perin lähtenyt tietoisena siihen, että mä otan roolin. Ja jos joku näyttelijä näyttelee vittumaisen miehen roolia ja se saa siitä sitten paskaa niskaansa, niin kyllähän siinä pitää olla jonkunlainen häiriö jo päässäkin, että jos sen ottaa niin kuin henkilökohtaisesti. Että kyllä mä silloin 2000-luvun alussa, itse asiassa mä vuonna 1995 jo päättänyt ryhtyä tuohon hommaan, ja silloin mä jo suunnittelin, että mä haluan siihen jonkunlaisen roolin, ja sitten kun siihen tuli Jukka Rönkä auttamaan mua, niin tavallaan se, että se oli rooli, auttoi kestämään. Mutta kyllä mä myönnän, kun tietysti kaikessa joutuu opettelemaan alussa ne jutut, niin kyllä siellä ihan alussa oli joitakin semmoisia vähän puoliunettomia öitä, ja mä mietin, että mihinköhän mä oon lähtenyt tämän johtavan roolini kanssa. Mutta onko tässä todellisuudessa käynyt niin, mä oon monta kertaa miettinyt, että onko tässä todellisuudessa käynyt niin, että sä oot, siis suomalainen jääkiekkokeskusteluhan on todellisuudessa jäykkäniskojen keskustelua, niin onko tässä käynyt niin, että sä oot kylmästi vetänyt siis näitä kölin alta pitämällä tätä roolia vuosikaudet päällä? Eivätkö he vieläkään ymmärrä, että kysymyksessä on rooli? Eivät ymmärrä. Sitten mä luulen, että jopa lukijat on ymmärtänyt sen paremmin kuin sitten tavallaan niin kuin toiset toimijat. Että kyllä mä huomaan, että siis mun mielestä on käsittämätöntä, että siellä on jotain tämmöisiä henkilökohtaisia hakauksia. Jotkut ovat ihminen Petteri Siivoselle sydämistyneitä, kun vaan fakta on ollut se, että mä oon sitä yrittänyt sitä asiaa tuoda sinne, mikä on se meidän yhteinen asia. Ja jotkut ovat vetänyt herneet nenää ja se paljastaa, että eivät tajua sitä, että roolihan se oli vaan. Ja nyt sitä roolia ei ehkä enää niin paljon päällä mulla.
Mennään tähän syvemmälle vielä. Näet sä sen sillä tavalla, sä oot kuitenkin erittäin mittavan uran tehnyt jääkiekkojournalistina, niin onko meillä tämä keskustelukulttuuri edelleen niin avutonta kuin se välillä näyttää? Että meillä on olemassa ihmisiä, jotka eivät osaa keskustella, he osaavat vain henkilöidä. Eihän tätä kautta synny ikinä hyvää keskustelua. Ei synny. Ja sitten mä mietin se, että se substanssi ei ole ihan siellä, se osaaminen ei ole hallussa, niin sen takia se sitten menee henkilöinniksi. Et mä ymmärrän sen, että henkilöidään, mutta sitten pitäisi myös se asia osata. Että kyllä meillä on siinä, mutta tämä pätee politiikkaan, tämä pätee talouskeskusteluun kaikkeen, että vedetään herneet nenään, eikä osata sitä, että me voidaan olla eri mieltä siitä asiasta todella rajustikin, mutta ei siinä ole kyse siitä, että Sihvonen käy Mertarannan niskaan tai Mertaranta Sihvosen niskaan, vaan siinä välissä on se asia ja se on vähän niin kuin urheilu, että katsotaan, että miten me pärjätään tämän meidän välissä olevan asian kanssa. Mm-hmm. Ja nimenomaan miten pärjätään sen nimenomaan sen todellisen substanssin kanssa, koska siinä vaiheessa ihminen yleensä hermostuu, kun kyllä, se tietämys loppuu. Niin. Ja sitten alkaa tulla näitä ad hominemia, että no perkele, että sä olit niin huono valmentaja, että mikä sä olet sanomaan tätä. Mutta en mä viitti siinä kohtaa sitten jollekin journalistille sanoa, että no et sä valmentanut sen vertaakaan, koska ei tässä ole kysymys siitä. Siis asioita voi ottaa haltuun ilman, että on pelannut tai valmentanut, niin se ei ole validi argumentti, että olit niin huono valmentaja, että pidät turpasi kiinni. Onko meillä hovitoimittajia sun mielestä edelleen? Ihan valtavasti, että kyllähän siis mun ensimmäinen artikkeli, mistä sitten maineikas Pekka Jalonen veti herneet, oli semmoinen, kun mä kirjoitin, että tässähän bisneksessä on kyse vain ja ainoastaan siitä, että kuka valmentaja tervehtii ketäkin toimittajaa liikaristeilyllä, niin siinä se jako tehdään siellä. Ja tämä on ihan tämmöistä niin kuin hovitoimittajien oksennettua suklaata mun mielestä ollut niin kuin 10 viimeistä vuotta. Että jotenkin ne urheilutoimittajat, etenkin jääkiekkotoimittajat, tuntuu, että ne eivät pärjää ilman, että niillä on se joku isä, joka heitä ruokkii siinä koko ajan ja syöttää sitä tietoa ja jonka selän taakse voivat mennä. Ja se on kummallisella tavalla aiheuttanut sit myös tämmöisiä leirejä suomalaiseen jääkiekkojournalismiin. Kertooko tämä meidän suomalaisten jääkiekkotoimijoiden todella huonosta itsetunnosta ja huonosta keskustelutaidosta, koska niin kuin, jos mietitään vaikka politiikkaa, niin siinähän lyödään kuin vierasta sikaa. Niin minkä takia jääkiekossa myös toimijat suuttuvat, kun keskustellaan asiasta? Ilmeisesti siinä on sitten se vaara, että se oma reviiri on uhattuna, että nyt päästään niin lähelle, missä minä paljastun. Ja se paljastumisen uhka johtaa sitten siihen, että sen sijaan, että uskallettaisiin pitää niistä omista asioista ja näkökulmista kiinni, niin sitten lähdetään siihen dissaamiseen ja nonsoleerataan ja sitten vaietaan kuoliaaksi. Ja tulee nämä legendaariset Schopenhauerilaiset strategiat, missä niin kuin joku suorastaan niin kuin sivuutetaan sen takia, että se on uhka sille, että paljastuu se minun oma osaamattomuuteni. Ja sitten suurin piirtein näihin vyörytetään mukaan kokonaisia toimituksia. Ja jotta saadaan tämä ikään kuin suljettua tämä keskustelu, niin näet sä, että suomalaiset jääkiekkotoimittajat eivät riittävästi tällä hetkellä päivitä tätä omaa pelikirjaansa? Eivät todellakaan. Että siinä se onkin se, että sen sijaan, että tarttisi olla siellä jonkun coachin takana tai että olisi näitä hovitoimittajia, niin pitäisi ottaa semmoisia ihan niin kuin asiantuntijoita, jonka viereen mennä istuu katsomaan niitä matseja että tai mennä katsoa treenejä ja muuta. Ihan tämmöinen perusasia, että jos mä alkaisin koripallovalmentajaksi, niin mä menisin heti vaikkapa Jukka Toijalan viereen katsoa 50 matsia, että se kertoisi mulle, että mistä siinä on kyse. Niin tämmöinen päivittäminen, oman journalismin pelikirjan päivittäminen puuttuu tällä hetkelläkin edelleen valitettavasti kokonaan. Sitten Petteri, kuumaan tähän hetkeen. Mitä ajattelet tämän hetken SM-liigan tasosta? Tämä on tämä ikuinen keskustelun aihe Suomessa. Joo. Mä en näe sitä ongelmana sen takia, että se pelin tasohan on se, mistä lähdetään yleensä kaivamaan. Niin meillä ei ole vielä niin syvällistä ymmärrystä lajikulttuuria katsojien piirissä, että katsoja osaisi sinänsä arvioida, että nyt toi peli, onko se hyvää, onko nuo pelaajat vai onko ne hyviä vai huonoa. Että mä olen sillä kannalla, että ei pitäisi mennä siihen, että uudestaan ja uudestaan joka syksy sanotaan, että nyt tämä peli on niin huono, että me ei ole enää pelaajia, että sen takia liiga voi huonosti. Mä en siihen suostu. Miten sä ajattelet tätä liigan laajentamista? Lähdetään siitä ensin liikkeelle. Nyt tulee ensi kaudella Jukurit 16 joukkuena. Joko se rupeaa limitissä olemaan? Kyllä se tietyllä lailla se on limitissä. Se on mennyt nyt, mulla on siihen semmoinen omintakeinen kanta, että kun se on nyt liian laaja. Kerta kaikkiaan liian laaja
Ei enää ehkä niitä. Mä puhun nyt äskeistä puheenvuoroani vastaan vähän, mutta että on siellä sekin pointti. Mutta mä sen näen asiantuntijana. Nyt on eri, mitä me asiantuntijat nähdään, mitä yleisö näkee. Niin asiantuntijana mä näen, että pelaajien taso ei riitä siihen. Mutta kun ollaan menty tälle tielle, niin mulla on herännyt semmoinen hassu ajatus, että pitäisikö antaa mennä vaan yli vielä. Että tavallaan, kun se Mestis voi nyt erittäin huonosti siellä, niin pitäisikö meidän pelata sitten joku 20 seuran tuota sarja, koska sitten se ei enää niin kauheasti tuosta se taso laske. Ja onhan tämä ollut hauska katsoa, että siellä yllättäen nyt sitten KK:kin kuitenkin tappelee siellä seassa mukana ja näin, että joko siihen 10 tai sitten lähemmäksi sitä 20. Että tämmöistä mä oon hahmotellut, eikä se ihan valmis se mun ajatus vielä ole. No, mutta eikö kuitenkin urheiluun aina kuulu nouseminen ja putoaminen? Eihän niin kuin missään itseään arvostavassa liigassa voi saada mitään vapaamatkustajan paikkoja. Suomessa me on tullut tähän, niin sä viittasit hyvin tähän Mestiksen kohtaloon. Siis Mestiksen kohtalohan on sinetöity. Se on sinetöity ja se on kamalaa. Ja sitten tavallaan liigankin kohtalo on sinetöity, mutta sitähän ei tajuta, kun ollaan siellä ikään kuin ylhäällä. Mutta kyllähän se aiheuttaa sitä, että voi vetää vaikka millä tavalla vihkoon, niin sieltä sarjasta ei putoa. Että kyllä mä oon niin kuin 100-prosenttisesti sen kannalla, että pitäisi olla ne karsinat. Että kyllä meidän välillä kannattaa tuonne Ruotsiinkin katsoa. Että ei Ruotsissa tulisi mieleenkään, että siellähän se suuri draama syntyy näistä keväisistä kamppailuista. Ja sitten kuitenkin, mä haluan tähänkin, että kun asiat ei ole mustavalkoisia, mä haluan heittää semmoisen kysymyksen, että ilmoille, johon meidän ei tarvitse vastata, mutta voidaan pohtia sitä, että tehtäisikö tätä lähetystä nytte, jos sarja ei olisi ollut silloin kiinni 2003-2004, kun minäkin siellä teutaroin valmentamassa, että jos pelikans olisi joutunut silloin mittauttamaan sillä hetkellä tasonsa Mestiksen parhaiden kanssa, niin pelattaisiko Lahdessa liigakiekkoilua? Mutta ehkä se olisi sitten ihan oikein, että ei pelattaisi. Tätä lähetystä ei tässä mahdollisesti tehtäisi. Että tämmöisiä puolia, niin kuin paikallisia hyötyjä siitä on. Siitä on ollut Kalpalle, Pekkaveralle hyötyä, sarja sulki. Sitten on ollut mahdollisesti pelikansille jossain kohtaa hyötyä. Mutta vaikka on yksittäisille seuroille hyötyä, mutta onko kokonaistuotteelle, niin ei ole. Urheiluhan siitä ei hyödy mitään. Ei, urheilun periaate on se, että aina mitataan paremmuutta. Ja sitten mutta sehän on vähän tämmöinen johtajien pelko siellä taustalla, että ei uskalleta altistaa sitä omaa johtamistaitoakaan, että voidaan pudota tästä sarjasta. Mutta näin se pitäisi mennä, että jos et osaa sitä hommaa, putoat pois, vaihdetaan niitä johtajia, vaihdetaan valmentajia ja osa pelaajista, sitten voi yrittää tulla takaisin sieltä alhaalta ylös. Että kyllä se on niinku, kyllä siinä vähän niin kuin urheilulle pyllistetään, kun sarja on kiinni, eikä niin vähäkään. Sitten päästään, Petteri, meidän suomalaisten jääkiekkojohtamiseen, joka on sinunkin mieliaiheesi ollut. Ja nyt iso Kalervo on päätynyt siihen, että hän luopuu puheenjohtajan tehtävistään. Niin minkälainen henkilö, sä tiedät jo näitä nykyisiä ehdokkaita, niin minkälainen henkilö sun mielestä sopii jatkamaan hänen tehtäviään? No, toi on tosi hankala kysymys, koska ensimmäiseksi mä haluaisin, että tietyllä lailla se side tai suorastaan veriside sinne kummolalaisuuteen saataisiin poikki. Millä se sun mielestä saadaan poikki? No, sen saisi vain sillä poikki, että se tavallaan se ei tule sieltä ikään kuin kummolalaisesta leiristä. Siinä sen takia nyt aika hyviäkin ehdokkaita, sanoisin, että tyyppiluokkaa tämmöinen Toivakka sieltä Mikkelistä. Hän voisi olla ihan hyvä jääkiekkojohtaja, mutta kun mä näen, että siinä saattaa olla se sidos sinne, että hän on mahdollisesti Kummolan ehdokas ja Jääkiekkoliittohan ehkä ajattelee, jos se pöytä ei ole ihan puhdas ja siellä on jotain filunkia ja muuta, niin sen takia niin siellä Jääkiekkoliitossa Kummolan johdolla ajatellaan edelleen, että se on pakko sieltä sisäpiiristä ottaa joku, ettei nouse mitään luurankoja kaapeista nouse esiin. Niin sen takia menee ehkä hyviä ehdokkaita sivuun. Sitten mä en ihan haluaisi, että se on pelkkä bisnesmies. Koska se tie on nähty, että kun tullaan, vaikka olisi mikä Nokia-johtaja tulee sieltä, niin tämä on erilaista tämä jääkiekko, urheilu. Ja ihan ei tuntuisi riittävän sekään, että on tämmöinen niin kuin lätkätausta. Eli poissulkevalla metodilla hankala. Sopivalla ei vielä ole. No ei tuossa listassa ehkä mitään, niin kuin, että mä voisin nostaa niin kuin ihan, että mä oon heittänyt vähän niin kuin kurillani, että mä pannaan se velluke tuolla siirtymävaiheeksi siihen. Siis sillä tavalla, että tämä Tammisen ja Rantasen ehdokas, että koska tiedetään, että Vellu ei iän puolesta voisi olla siinä kuin tämmöisen 3 vuotta, niin ihan tämmöisellä perusteella Ketola on mun
ehdokkaan. Mutta pureudutaan nyt pikkusen vielä tähän Pohjois-Korean malliin, joka meillä siis, sä sanoit ihan oikein näin, että tässä on jopa ollut julkisuudessa viestejä siitä, että jos ei Kale hyväksy liittovaltuuston ehdokasta, niin hänpä tempasee vielä lisävuoden siihen, niin onko tämä ihan oikeasti tämä suomalainen jääkiekkopäätöksenteko siis, tämä ei ole siis Kalelta pois, hän on tehnyt paljon hyvää, mutta onko tämä tällä tasolla? Se on sillä tasolla, ja sitten mä käytin siitä näistä ihmisistä, jotka siinä pyörii siinä Kalen alla, niin he eivät voi olla kovin ylpeitä itsestään, että tuossa niinku jo kymmeniäkin vuosia, he ovat tämmöisiä lakejoja, jotka kuuntelee vaan mitä isä Aurinkoinen sieltä kertoo, ja missään vaiheessa ei ole tavallaan niin kuin syntynyt semmoista niin kuin normaalille, voisi sanoa niin kuin demokratialle tyypillistä oppositioa siihen, joka olisi parannut Kalervo Kummolaa, vaan kyllä ne on ollut vain näitä hännystelijöitä ja lakeja, jotka... Se tilanne on karmea ja sen korjaaminen ei sen takia ole helppoa. Et on teoriassa mahdollista, että rautakansleri vielä kerran ottaakin nämä jatkaa. Mutta sanotaan, että jos se järjestelmä ja isot aikuiset ihmiset ei ole valmiita niin kuin ottamaan sitä tilaa, mikä siitä Kalelta nyt on jäämässä, niin pitääkö Kummola sitten vielä sen vuoden? Ja siis, sehän on niin kuin häpeäksi tälle muulle. Mitä valtuustoja siellä on ja himput? Vielä näistä nimistä, niin uskot sä, että tämän, ikään kuin tämän uuden sukupolven sinuhe Wallinheimo ei ole pystynyt irrottautumaan tästä kontekstista, vaan hänkin kuuluu tähän samaan leiriin? No, sotkematta tähän sinänsä puoluepolitiikkaan, mutta kyllä mä näen sen rasitteena, että hän on kokoomuksen kansanedustaja. Mä en sen takia niin kuin, en lämpene. Ja sitten pikkusen Wallinheimolla on ollut ongelmia tuossa. Niin hän ei ollut ihan looginen siinä pelaajayhdistyksen tehtävässään. Että siinä on ollut jonkunlaista kimpoilua ja nähtävissä myös pientä nuoleskelua jossain kohtaa Kalen suuntaan. Sitten hän ei ollut ihan siinä niin kuin ytimessä, että milloin pitäisi pelaajien puolesta oikeasti nousta esiin, vaan hän on noussut semmoisilla kummallisilla hetkellä esiin, että ei mua ihan Wallinheimokaan kyllä sytytä. Eli johtava päätyi siis siihen, että se on Ketola välivaiheessa ja sitten valtava etsintäpartio päälle, joka hakee sitten Suomen seuraavan jääkiekkojohtajan. Näinkö se meni? Näin se meni, Anteroinen. Hyvä. Ja Petteri, sitten tähän loppuu vielä semmoinen lyhyt analyysi. Sä tarkkailet nykyisin jääkiekkoa pikkusen eri kantilta kuin aikaisemmin. Miten sä näet suomalaista, tämä on tietysti iso kysymys, miten sä näet suomalaisen jääkiekkoilun tulevaisuuden? Me ollaan nyt virkistymään päin, koska se maailmanmestaruuden, 95 maailmanmestaruuden jälkeen syntynyt tämmöinen niin kuin pehmokiekkoilu Nuori Suomi -hengessä, niin se on nyt onneksi viimeistään nyt se on, niin kuin sitä on kuopattu ja nyt pelaajatuotanto on alkanut virkistymään. Että mä näen tällä hetkellä, että sit kun tähän vielä tulee tämä Kummolan, voi sanoa, menestyksellisesti ansiokkaan kauden siirtyminen ongelmineen, kun päästään vielä siitä eteenpäin, niin mä näen, että tämä pysyy. Sinä tietysti pesäpallomiehenä et tykkää siitä, että käytän ilmaisua, että jääkiekko pysyy uutena kansallispelinä, mutta mä olen varovaisen toiveikas tällä hetkellä ja sanoisin kyllä suoraan, että jos olisin eri mieltä, koska mä oon jossain tiukassa paikassa sen silloin aikoinaan sanonutkin, että nyt menee vihkoon, mutta nyt on tiettyjä hyviä merkkejä ilmassa, että juniori-pelaajatuotanto on elpymässä. Menisikö se niin, että peli kehittyy, peli menee eteenpäin, toivottavasti toimijat pysyy mukana? Niin, no joo, kyllä se on näin. Siis siinä etenkin johtajuus on ollut hukassa ja urheilujohtajuus. Se on se seuraava askel, mikä pitää ottaa, että tulee päteviä henkilöitä liikaseuroihin, siihen urheilujohtajan tehtävään, tavallaan johdon ja valmentajien väliin, että valmentajat saa paremman työrauhan, niin siinä mielessä olet ihan oikeassa, että peli menee nyt siellä, mutta nyt vaan toimijoiden pitäisi niin kuin pysyä perässä. Selvä. Kiitoksia, Petteri, vierailusta Liipolan parlamentissa. Kiitos.